Tässä on kesäloma-aikana tullut rakenneltua tämmöistä tekoälyohjattua lehtikompostoria. Tutustutaanpa vähän tähän projektiin tarkemmin. Eli nyt ei laiteta mitään ruokajätteitä, ainoastaan pihalta tulevia juttuja. Mulla on täällä tämmönen anturi paikalla ja tämä on niin sanottu pönttö 1 ja tuli vasta laitettua tämä pönttö 2, kun se tuli täältä. Ja täällä on tämä mittari tämmönen. Eli ajatus on, että täällä on vasta pohjaokset. Tämä ei ole vielä toiminnut. Ajatus on semmonen, että mitataan lämpötilaa ja no saa sieltä kosteuttakin. Ja syötetään tekoälylle sitten. Tai tekoäly lukee automaattisesti nuo sensorin tiedot. Ja sitten kerrotaan sille tiettyjä asioita, että mitä on syötetty ja mikä on kosteus, käsituntuma ja rakenne ja täyttöaste yms. Ja sitten se antaa meille seurantaraportteja ja suosituksia. Tutustutaanpa tarkemmin vähän siihen, miten tuo sensori rakennetaan ja miten sitä dataa lue. Tässä olisi osat. Mulla on Lora lähetti. Siellä on liitin patteri, siihen voi konfata tuommoisen mikä 18 D20 digitaalisen lämpötilamittari. Ja tässä mulla olisi pitkästi johon päässä sitä ja tuossa kupariputki. Ajatus, että tekisi semmosen, että putki tulee pystyyn ja lähetiniyksikkö tällä lailla tuohon sisälle. Ja se sensori menisi tuolla putkessa tuonne päähän. Tästä pitäisi värkätä vesitiivis. Meillä on kahviluotettu tämmöistä tullokahvia. A few moments later. Onko tuokin? 1 week later. Paskat olkoon. Onpa vaikea. Tuo kärki on löyty läjähän ja sinne on laitettu tinamälli ja se on sulatettu. Sen pitäisi olla vesitiivis. Sehän voitaisiin tietysti testata. Odotellaanko jäähtyy? Siellä se olisi. Tulipa vaan siistiä, jos tämä toimii. Kansi oikein päin paikalle. Sitten vielä ruuata kiinni. Hupskeikka. Tätä dataa voidaan nyt tarkastella sitten Grafana-vievin kautta ja voidaan zoomailla sitä ja etsiä noita piikkejä siellä ja miten se ajanfunktiona on se data mennyt. Ja lisäksi meillä on taulukkona tuolla alhaalla sitten nämä min-max keskiarvot ja edelliset arvot. Löytyy tuo ulkolämpötila ja kosteus tuolta ja voidaan vertailla niitä. Ja sitten tuo P2 Probe asennettiin ihan vasta tuon. Siitä ei vielä montaa tuntia dataa ole. No sittenhän meillä kun on 2 pönttöä voidaan yhdellä tavalla seurata ja sitten voidaan vaan MCP-avulla kysellä ihan ChatGPT-kodeksilla, että mikä tilanne siellä on. On 2 pönttöä, ne on eri vaiheissa. Me on annettu tekoälylle tietoa, että miten niitä täytetään, niin se osaa sitten antaa oikeanlaisia ohjeita jatkoon. Tässä nähdään tuo kuumavaiheen
milloin se oli tämä kuumavaihe tässä ja sitten se siirtyy jäähtymiseen. Ja kuumavaihe on tietysti tärkeää, että sieltä tuhoutuu ne ei halutut asiat. No, mitäs meillä tämä MCP-avulla löytyy, niin tällä hetkellä on nämä 3 funktiota ohjelmoitu sinne. Sitten siltä saa tosi nopeasti sen vastauksen, että se tulee ihan sekunneissa. Sen lisäksi se antaa meille ohjeet seuraavaksi viikoiksi, että mitä kannattaa tehdä. Toimenpidesuositukset. Sunset blushes across the shore, sky pipe in hand. A moment